poissa 3 ja 11. Hevoset lähtö paikalla. Loppe Fyra, Strygnatrei ok Elva. valmis. Yksi. Kaksi. Lähtö hyväksytään kaksi An Anastasia kärkeen hyvin liikkeelle. Viisi Iiden duos hakee johtopaikan, kun mennään ensimmäiseen kaarteeseen. Kaksi An Anastasia johtavan kantaan. Neljä An lady hakee paikkaa kolmannesta sisältä. ja kuitenkin taivaltamaan toiselle radalle takanaan. Suursuosikki kuusi Stone Isle Lilian. Kaadutaan ensimmäistä kertaa takasuoralle. Viidentenä tulee yksi Fire. Fire Spruce, tuntumassaan kahdeksan Dreaming Blues ja tämän rinnalla yhdeksän Ivory Queen. Kärkiviä kova, kun kärjessä on viisi Iiden duo ja sille avauspuolikas aikaan 13,5. Kaksi Anastasiaan johtavan kannassa sitten on vajat 20 rakoa rintarinnan 4 An Lady, kuusi Stone Lilian. Jälleen parikymmentä rakoa sisärataa yksi Fire Spruce, sen rinnalle kertaa 7 BVT Mistral. Kahdeksan Dreaming Blues on sisaralla. seuraavana rinnallaan yhdeksän Ivory Queen. Tätä seuraa toista rataa pitkin, kakkosuosikin 13 Good at Dynamite. Ollaan kartumassa etusuoralle ja koko matkan on johtanut viisi iiden duo takana kaksi Anna Anastasia. Kuusi Stona Lilian tulee jo kärjen tuntumassa ja on toisella ensimmäisenä 14.5 on 1000 15.5 toinen puolikas. Ja kärkinelikko on kannannut muista 30 metrin päähän toiseen ulos nostaa neljä Ann Lady. Seitsemän BVT Mistral pääporukassa sisärata ensimmäisessä toisella nostanut yksi Fire of Bruce sen takana. 136 Dynamite, tämä takana 10 Exotic Duo ja toista rataa viimeisenä 13 Arnold Halm. Kärki nelikkotammat ovat vetäneet kovaa kärjessä, jatkaa viisi iidenen duo tuntumassaan kuusi Stone Island Lilian. Tämä kaksikon vauhdissa pysyy vielä kaksi An Anastasia numerolla neljä Anleidi on tällä hetkellä hieman seuraamisvaikeuksia. Kärki 2, 3, 3, 15, 5. Raakaa vauhti on pidetty ja kaksi Anna Anastasia nostaa toiselle. Ja Anleidikin saa rytmistä kiinni. Kiri hyvin kolmatta. 6, Stone Eye Lilian hakee kärkipaikan, kun on rusat 400 metriä matkaa maaliin. Kaksi Anna Anastasia, neljä Anleidi tulevat rinta rinnan. Sitten sisällä väsyvä viisi Iiden duo ja pääporukan on tavoittanut 4, 13 Good Dynamite. Se on siirtynyt jo neljänneksi. Heittää kiriin kolmannelle. Kärjessä pitää hyvää vauhtia kuusi. Stone ai Lilian, joka taivaallisi toista rataa ensimmäisenä. Haki paikan viimeisen karteeseen mennessä ja on tehnyt muihin hajuron. Vahvassa kirjassa 13 Good Dynamite, mutta Kuusi Stone Lilian johtaa parilla kymmenellä metrillä. 13 Good Dynamite tekee hienon kirin kiri kakkoseksi. Sitten kolmantena neljä Unlady, ykkönen kuusi Stone Lilian Ulhon uudemman upein.